Joo, sehän on lauantai aamupäivä tältä muualta. Ja pakkanen alkanut laskea, nyt taitaa olla 18. Nyt tämä ei kyllä tullut ennen miltä, tämä 18, kun perkele piti niin hirveätä pakkasta siinä muutaman päivän. Ei tunnu. Pitää tuossa ruveta suunnittelemaan sahapukki. Jokuhan sitä ehdotti, että sahapukki, niin pitäähän se sahapukki tehdä. Siinähän sitä hyvää puita. Pätkiä sitten ja näin pois. Kyllä on puita männyt nimittäin. Heitä on se yksi läjä männyt ja tuon verran on tuossa noita ja no ensi viikon loppuna minä tilasin. Siellä oli minun katseissa ihan semmonen, joka kanssa tarjosi niitä tekkö, niin ensi viikon loppuna tullaan satsipuita. Satsipuita, siitä tullaan vielä enemmän kuin tässä oli. Montako se heittokuutiota sitten tulikkaan. Nyt varsin niinku mitä kovempia pakkasia, niin kyllä sitä vaan vittu männä sitä puuta. Ei sinne maha mitään. Eihän sitä menisi niin paljon, jos kai joka paikassa on niinku ne kattolämmitykset pieltä, mutta minä olen asettanut sillä tiettyihin lämpötiloon, milloin ne lähtee pieltä. Jotkuthan sitä ihmetellyt, että mikä se semmonen kattolämmitys on. Sehän toimii säteilyllä, se on säteilyllä toimii. Hän säteilee sitä lämpöä sillä katosta. Mutta semmonen. Googlehan antaa vastauksia aina, että jos jotta on, mitä ei, mitkä on epäselviä. No niin, ja tästä lähdetään esiin tekemään näitä ristikin. Noin tullut niinku vielä. Semmosia ensin. Vittu kun ei kunnon, no mulla on tuossa ruuvia, millä sua. Pitää kyllä ostaa tuota naalia. Joo, siellä se sahapukki alkaa edistyä. Joo, loppu nuo ruuvit kesken. Mutta saa minä läijää. No on se suht tukeva, että tuohon pitää, no ei se on noin. Tuohon pitää noita tukipuita vielä tuohon. Ostaa naaloja niistä, mutta kylläpä tällä pystyy näitä Kyllä tällä nyt pystyy tekemään. On tämä hyvä kyllä tämä sahapukki. Joo, siinä lostali yhden puun kun vakaan tuollaisen, niin laatiko puita valmistuu. Siinä on tosiaan se ulkovessi, että kävi ulkon paskalla. Sieltä tosiaan stontti jatkuu tänne. Se taisi olla joku pieni hehtari. Pitääpä tästä. On tämä kyllä vittu, niin on tämä kyllä niin hirveä tämä alue, että on tiellä saatana. Siinä nurmenleikkuri huuttaa leipää sitten tuolla kesällä. Siellä on sitten marjapensa. Siinä taitaa olla viinimarjapensoita. Kun ei ole tehdä sitten, nuusta tullut tehdä se viinimarja kilju. No ei tosis. Tuossa on tosiaan kottikärryt mulla. Mennä haen sitten puita sieltä. Näin sitä vaan kovaa puusavalta tehdä. Välillä pitää taako, että jaksaa. Joo, tuossa käytti Runnin talosta. Kyläkaapassa vähän. Oh, se jaksaa.
Niitä saa tuosta... Niin tuosta kyläkaupasta niin sop bensokki. Bensokki, niin ei tarvi aina lähteä vittu niin slamme. Ja mitä tarpeita tarvikin, niin ei tarvi lähteä Iisalmeen. No kondomeja ei tiedä, ei ole myytäminen, mutta niitä minä en tarvitse. Paljalla painetaan. Joo. Siinä päästään ruvetta, niin tekemään nyt ruokkoa. Ruoan laittan potun keettoon tuossa ja sitä ei kuule tarvi tiedä ennen ruokia tehdä. Tuota on käytetty ollenkaan. Siellä tullut, niin tässä se on kuule hyvää ruoatta. Tulella lämmittäjä. Siinä passaa pottuja keitä. Joo, ei mitään. Ruvetellaan lauantain touhut näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.